Hei! Kurssimme 6. teema on opastus tai oppaana toimiminen. Ja tällä kertaa niin kuvittelemme, että olet erään ryhmän oppaana Törnävän kartanon kivinavetassa. Ja tämä ryhmä, joka tulee sinne, niin on yrityksen vieraita. Edustat siis sitä yritystä, mutta samalla toimit tämän vierasryhmän oppaana siinä museossa. Ja tehtäväsi on siis tarjota näille yrityksen vieraille tällaisen kivan kokemuksen myös neuvotteluhuoneen ulkopuolella. Ja opintokäynti on sellainen, että te tutustutte siihen museoon tai tähän Törnävän kartanon kivinavettaan. Ja tehtävänne on käydä siellä, kun museo on avoinna tai sellaiseen aikaan sovitte, että käytte tutustumassa paikkaan, että pystytte kertomaan siitä hyvin sitten roolipelissä. Ja muistattehan, että opintokäynnistä kirjoitetaan raportti. Ja muista tehtävistä, niin käytännön tehtävä on, että käytte Etelä-Pohjanmaan matkailun infopisteessä ja siellä niin pyydätte henkilökunnalta neuvoja siitä, että millaiset asiat voisivat mahdollisesti kiinnostaa yrityksen vieraita. Ja keräätte esitteitä tai muuta materiaalia, jota voitte sitten käyttää teoreettisessa tehtävässä, joka on sellainen, että te itse laaditte esitteen, joka kertoo 3 nähtävyydestä Seinäjoella. Eli valitsette 3 nähtävyyttä, josta te siis kerrotte siinä esitteessä, joka on A4-kokoinen. Ja kuvittelemme siis, että tämän esitteen antaisit sitten näille yritysvieraille. Ja haluamme, että lähetät tämän esitteen meille PDF-tiedostona. Ja muistathan myös, että laitat siihen esitteeseen myös kuvia. Ja sitten yhteydenotto on taas kerran puhelinsoitto. Voi olla, että tämä on nyt kurssin viimeinen puhelinsoitto, mutta uskomme, että se on sinulle hyvää harjoitusta, että joudut harjoittelemaan sitä, että soitat suomenkieliselle henkilölle. Ja tällä kertaa niin tämä kyseinen henkilö on jo tiedossa, tai hän tietää jo siitä, että tulet ottamaan yhteyttä häneen. Olemme siis etukäteen sopineet erään oppaan kanssa, että saatte soittaa hänelle ja keskustella vähän oppaan työstä ja kysyä myös, että mitä teidän kannattaa muistaa, kun itse toimitte oppaana sitten siinä roolipelitilaisuudessa, niin hän voi antaa teille sitten hyviä vinkkejä siitä. Niin te voitte vähän kysyä esimerkiksi, että millaisista asioista vieraat yleensä ovat kiinnostuneita ja minkä tyyppisiä ongelmia voi tulla sitten, kun toimit oppaana ja millä tavalla kannattaa ratkaista ne. Ja tästä löydät tämän henkilön nimen ja puhelinnumeron ja hän edustaa Seinäjoen oppaat ry. Sitä järjestöä niin hän edustaa. Ja sitten vielä niin teette tämän sanasto- ja kielioppitehtävän tämän teeman sanaston perusteella. Ja lähetät sitten kaikki tehtävät kurssimme sähköpostiosoitteeseen eli uraohjukset@gmail.com. Ja niin, tavataan siis roolipelissä, joka on tällä kertaa kivinavetassa. Näkemiin!